Superhyvää huomenta kaikille! Ihana aamuääni. Kello on about 5. Kyllä, 5 aamulla. Mä oon superväsynyt, mutta mun lähtee puolen tunnin päästä, eli 5:30 bussi Helsinkiin. Tänään on levyyhtiöllä semmonen niin sanottu biisileiripäivä. Eli siis kirjoitetaan mulle biisejä ja edistetään muutenkin niinku mun musiikkiuraani. Siellä on muun muassa Vilma-Alina tänään. Mut hei, mulla soi nyt joku herätyskello, mutta täytyy äkkiä mä laittaa se pois päin, ettei kukaan pärää. Tulee. Mä saavuin nyt tänne Kaijulle, eli mun levyyhtiölle. Mitäs me Vilma tänään tehdään? Hyvää poppia. Hyvää poppia. Me aletaan kohta tekemään hyvää poppia. Mä kävin myös kaupassa. Mä ostin mun lempijugurttia ja croissanttia. Mä syön nyt niitä kanssa nopea aalta, niin sit on täydellä massulla hyvä painaa duunia. Meillä on nyt kahvipaussi ja mä ajattelin pitää teille Tuuren kootut selitykset part 4500. Nimittäin miksi ei ole tullut videoita? Se johtuu siitä, että about 2 viikkoa sitten mä jätin mun koko elämän. Siis mä jätin mun laukun junaan. Siellä oli muun muassa mun kamera, pari muistikortti. Siellä oli mun muistikortti. Okei, kiva. Sinne meni kamera ja mä en saanut aikaiseksi ostaa uutta, mutta nyt mulla on uusi. Mulla on Canon EOS 80D ja mä tykkään tästä ihan sika paljon, tää on ihana. Mä lähden tänään myöhemmin junalla Turkuun, koska illalla Tom of Finland -näytelmä Turussa ja sitten taas huomenna Helsinkiin. Tää on nyt vähän tämmöstä ravaamista, mutta se ei haittaa, koska kyllä kato, nuori jaksaa. Tää on semmonen paikka, missä iskee inspiraatio, kun näkee näitä kulta- ja platinalevyjä niin kuin joka paikassa. Tulee vaan semmonen olo, että vitsi, mä haluan myydä jotain megablatinaa joskus. Meillä alkaa nyt olemaan päivä pulkassa ja mulla on oikeesti niinku, mulla on niin hyvä fiilis, mun tekis vaan mieli itkeä ja nauraa ja huutaa samaan aikaan. Kiitos teille superkivasta leiristä! Nähdään taas leirin merkeissä. Joskus toista mä lähden nyt mun leirille mun kanssa pois. Moi moi! Moikka! Hyvät matkustajat, tämä on pendolinen. Mä ehdän just ja just. Pysähdyspaikka. Hei! Tässä on Jukka. Me ollaan nyt samaan osoitteeseen. Mä tulin just Turkuun. Täällä on ihana kaunis sää. Töihin samaan osoitteeseen. Töihin? Niin. Kuulosti pahalta. Mä oon matkustanut ihan tarpeeksi tänään. Onneksi pääsee näytöksen jälkeen himaan vaan nukkumaan. Katsokaa! Katsokaa mitä täällä on! Mä just sanoin, että kesä tulee ja niin se tulee. Täällä on leskelehtiä runsain määrin. Nyt ollaan saavuttu mestoille, eli Rovaniemen teatterille. Jaas! Täällä on maailman parasta, kiitos. Maailman parasta omenapiirakkaa, jota mä aion nyt nauttia. Kattokaa sitä. Se on niinku suora lahja taivaasta mun vatsalleni. Tää on oikeesti parasta ikinä. Rukaukseni on kuultu. Mä käyn nyt hakemassa mun mikrofonin, laitan sen päälle meidän parturiin tai kampaamoon, tai että mun hiuksen laitetaan kuntoon. Täällä on myös Olli! Joo, Olli on täällä myös, Olli on täällä myös. Sitten mä vaihdan esiintymisvaatteet päälle. Ja aion olla ajoissa. Niin kuin, mä oon aika usein silleen, en nyt myöhässä, mutta aika silleen viime tingassa. Tänään on muuten oikeastaan aika special case, koska meillä on yksi näyttelijä sairaana, tai hän on ollut leikkauksessa, joten mulla on nyt vaihtunut vastanäyttelijä. Pitäisikö me oikeasti muuten käydä sen läpi? Tällaista tää on, kuulkaa, tää teatterielämä. Että voi, tosta noin vaan jollain katketa jalka ja sit täytyy tehdä pikapaikkauksia ja tehdä niinku erilaisia muutoksia. Ja sit ne vaikuttaa melkein niinku väistämättä kaikkeen, mitä täällä tehdään. Koska me olemme näyttelyt tai muut ovat näyttelyitä, minä olen tämmönen näyttelijä kokelas, niin me osataan niihin suhtautua hyvin. Nyt mä menen laittamaan mun tukan. Tai en mä sitä ite laita. Tom of Finlandin esitys alkaa 15 minuutin kuluttua. Niin kuin kuulitte, 15 minuuttia, sit alkaa illan show. Pieni jännitys päällä, koska sille hieman poikkeuksellinen ja poikkeava esitys. Mä nyt alan tässä hengittelemään ja keskittymään ja valmistautumaan, joten laitan teidät hetkeksi piiloon.
esitys on mun osaltani nyt melkein ohi. Mä oon tossa näytelmässä niinku 20 minuuttia alusta eteenpäin lavalla. Tää on kiva rooli, mä tykkään tehdä tätä näytelmää. Mutta mä tulin tähän ulos istuskelemaan. Kohta olisi ehkä pienen selfie-timein aika. Täällä on niin kiva ilma. Mä oon siis ehdolla vuoden 2017 Inspiration Blog Awardsilla vuoden somentekokategoriassa. Ja te voitte käydä heittämässä mulle teidän äänen jostakin tästä linkistä. Löytyy myös alhaalta kuvauksesta. Ja ihan tälleen vink vink. Mitä ääni pystyy mun mielestä antaa kerran päivässä. Eli voitte käydä vaikka joka päivä antamassa. Ja äänestysaikaa on 14. päivä 4. asti. Mä en tiedä, miksi mä koko ajan lyön itteäni. Ehkä se tuli joku hyvä. Ihan tälleen by the way, meillä on vielä Tommo Finlandista lähes 20 esitystä jäljellä. Eli jos haluatte tulla tsekkaamaan, niin vielä on aikaa. Mä muistaakseni ehkä joskus pari kuukautta sit sanoin teille jossain mun My Day-videossa, että mä vihaan sanaa vlogautus. Millä siis meinataan sitä, että minäpä tässä nyt vlogautan teille tämmösen klipin, videon, pätkän. Ja nyt mä oon huomannut, että mä oon alkanut itse käyttää sitä. Mikä on tosi häiritsevää, koska mä vihaan sitä sanaa yli kaiken. Nyt mä oon silleen, hei mä vähän vlogauttelen. Ihan hirveetä. Nyt mä vaihdan taas esiintymisvaatteet päälle, koska mulla on yksi kohtaus vielä, mikä mun pitää hoitaa loppuun. Mut mä aina vaihdan noin omat vaatteet päälle sen takia, koska mä yleensä syön. Nytkin mä söin vielä toisen omenapiirakan. Ja no, te tiedätte, mä en osaa hirveän hyvin syödä. Niin jos mä söisin noin roolivaatteet päällä, niin nehän olisi ihan sutussa. Mikä ei olisi hyvä juttu. Eihän Riitta. Se ei olisi hyvä juttu. Mulla on taas tää mun pikkutuhma asu päällä. Viimeinen kohtaus, kiitokset. Ja sit himaan. Huomenna Helsinkiin. Isä tulee hakemaan mua täältä näytöksestä. Ja mä ajattelin, että mä voisin houkutella sen mun kanssa johonkin syömään. Koska mulla on nälkä, jos se vaikka veis mut ravintolaan ja tarjoisi. Niinku kuulostaa hirveän hyvältä. Ainakin mun korvaa. No niin hei, kiitos ensi viikkoon. Hello. Ei ku, mä oon täällä myös huomenna. Huomiseen, rakkaat ystävät. Mahtavaa. Missä on mun isäni on? Isä on tuolla. Mut miksi sillä on valkoinen pakettiauto? Mua pelottaa. Moi iskä. Voidaanko mennä johonkin syömään? Mulla on nälkä. Moi iltapalamärkki. Mä kävin kaupassa. Eli jotain siskomakkarasoppaa luvassa. No mut hei, kiitos, että olette mukaan tässä päivässä. Ja nähdään seuraavalla kerralla. Moikka!